Laiskiaiset, ne on ihania eläimiä, mutta tässä tulee kolme faktaa, joita sä et välttämättä tiennyt sympaattisista laiskiaisista. Laiskiaiset pystyy pidättämään veden alla hengitystään jopa 40 minuuttia putkeen. Se tekee niistä paremman sukeltajan kuin mitä monet vesieläimet. Laiskiaiset ulostaa vaan keskimäärin noin kerran viikossa. Nää tyypithän elää puissa roikkuen, mutta silloin kun niitä paskattaa, ne laskeutuu kaikessa rauhassa maahan, kaivelee takajaloilla pienen kuopan ja tekee tarpeensa siihen kuoppaan pitäen edelleen kiinni puusta. Tää on laiskiaisille viikon vaarallinen hetki, koska silloin ne on alttiita pedoille. Laiskiaisilla on aika merkittäviä esivanhempia. Nimittäin nyt jo sukupuuttoon kuollut elefantin kokoinen Megatherium kasvissyöjä nisäkäs kuuluu laiskiaisten alalahkoon. Täkää tonne kommentteihin se sun kaveri, joka tykkää laiskiaisista.